Jaa, ja Kärmaska soimaan taas. Tällä kertaa opetellaan pikkusen vaativampi valssi, kansan sävelmä, jota on käytetty pohjana 70-luvun iskelmässä Kankaan kaunis Katriina. Ja katsotaanpa miten se lähtee menemään. Ja nyt mennään tänne asti. Eli tästä mollin perussävelestä puolisävelaskelta alaspäin löytyykin täältä, jolloin ei alakaan tästä mollin perussävelestä, vaan kvinttiä alempaa, joka löytyy tuosta. Ja sormituksen kannalta vielä, niin jottei sormet loppuisi kesken, niin eipäs aloitetakaan tuosta etusormella, vaan keskisormella. Tärkeintä on vaan katsoa, että sormet ei missään vaiheessa lopu kesken. Aina löytyy vapaa sormi seuraavaan säveltä. Ja katsotaanpa sitten, miten tämä menee tällä puolella, bassopuolella. Sinänsä tämä alku on vielä hyvin helppo, eli lähdetään liikkeelle tästä mollin perussoinnusta ja hypätään sitten yhdessä kohtaa ja takaisin. Seuraavaksi hypätään hetkeksi aikaa duurin puolelle. Me oltu tässä bassossa keskirivillä, mistä löytyy molli. Ja nyt hypätään tähän reunariville, josta löytyy duuri. Ja melodia taas täällä sitten diskanttipuolella. Jos meillä on tää molli tässä, niin me lähdetään tästä. Ja sit taas mennään. Passopuoli. Ja nyt mennään takas molliin.